Mitä tiedät? Mitä sinä tiedät? Sitä on vaarallista sanoa. Minä tunnen onnen kädessäni. Onnen itsensä. Minulla on onnen. Suuren onnen arpa sormissani. Ihmeellinen onni. Minä kuulun niihin, jotka uskovat tähteensä. Se on tarttumista kohtalon salaisiin valtoihin. Mitä mahtavat kohtalon salaiset vallat, kun niihin tarttuu totuudesta väkevin käsin? Tuhoisat sanat tuhoa tuottavat. Mutta minun tähteni ei kiellä itseään. Uhkaavana kohoavan tähteni edessä tunnen riittämättömyyteni. Mistä minä saan sen raskaan käden, joka ottaa miekan? Minulta ei kysytä, sanoo tähteni. Ihmislapsi, verhoa kasvosi käsittämättömältä. Omastasi sinä ammennat voimasi.